Mulla on kaksi näyttöä tässä, niin jos katse tässä vähän harhailee. Tervetuloa tosiaan tähän webinaariin. Munkin puolesta mun nimi on siis Laura Maatraiva ja mä työskentelen täällä Maria Akatemiassa ehkäisevän väkivaltatyön asiantuntijana ja mä teen töitä naisten kanssa, jotka käyttää tai pelkää käyttävänsä väkivaltaa. Ja sitten tämä rakentavan riitelyn teema on ollut hyvin vahvasti keskiössä meidän yksilötyössä sekä vertaistukiryhmissä, eli niistä asioista on aika paljon aina asiakastyössä keskusteltu, mutta nyt myös uutena työmuotona sitten tässä meillä on ollut nyt 3 vuotta, tai tämä on nyt 3. vuosi käynnissä juurikin, on ollut sitten tämmöinen säröjä suhteessa työskentely, jossa sitten työskennellään myös pariskuntien kanssa. Ja tässä webinaarissa mä esittelen tällaista rakentavan riitelyn taloa, mitä me on sitten kehitetty sitten juuri erityisesti sitten tähän parisuhdetyöskentelyyn. Ja ihan ensimmäiseksi mä lähdin tätä jotenkin hahmottelemaan suhteessa sitten vaan yhden pariskunnan kanssa työskentelyn tueksi ja siihen niin kuin ennen kuin me tavattiin ja siihen valmistauduin ja rupesin jotenkin hahmottelemaan sitä, että mistä se rakentava riitely oikeastaan koostuu. Alun perin rakensin sitä jotenkin semmoiseen pyramidin muotoon ja sitten nyt lopulta sitten se tuli talon muotoon. Ja sitten tätä on myöskin jatkotyöstetty sitten kaikkien meidän Maria Akatemian parisuhdetyötä tekevien työntekijöiden kanssa. Eli tähän on sitten saatu enemmän myös muiden meidän ammattilaisten kokemuksia. Ja sitten se on vähän jatkojalostunut tässä ja sitten kaikki on monet ottanut sitä omaan työhönsä käyttöön. Tosiaan se on nyt tämmöisessä talon muodossa, mutta en itse näe, että musta tuntuu, että mitä enemmän mä tätä asiaa mietin, niin sitä vähemmän semmoiseen hierarkkiseen suhteeseen näitä eri palikoita pystyn laittamaan. Mä ajattelin, että kaikki on sitten kuitenkin jollain tavalla oleellisia. Ja tässä ehkä nyt luennon aikana puhun aika paljon sitten tämmöisen niin kuin parisuhteen tai muun romanttisen lähisuhteen näkökulmasta, mutta mä ajattelen, että nämä kaikki teemat pätee siis ihan kaikkeen vuorovaikutukseen ihmisten kanssa, eli ei sinänsä vaan rajaudu sit siihen parisuhteeseen sinänsä ja niin kuin vaikka ystäviin työpaikalla tai tietyin rajauksin myös toki niin kuin vanhemman suhteessa lapseen ja ehkä jotain semmoisia esimerkkejä otan myöskin tähän mukaan. Tosiaan luennon aikana voi laittaa chattiin myös kommentteja ja kysymyksiä. Mä tässä en ehkä nyt niin kuin luennon aikana niihin mene, mutta sitten jos siellä on joku, mikä mun on hyvä tietää, niin Tanja sitten sieltä availee mikkiä ja kertoo mulle, ja jos on jotain teknisiä haasteita tai mun ääni ei kuulu tai pätkii tai muuta, niin ilmoitelkaa ihmeessä. Tässä luennossa on aika vähänlaisesti nyt dioja, eli mä niin kuin nyt lähinnä puhun näitä asioita, mä tuon sitä taloa ja sitten se rakentuu sitten sen talon mukaan, mutta jos ei halua, niin ei ole pakko olla niin kuin koneen äärellä, että jos sulla on joku kannettava laite, niin voi vaikka lähteä kävelylle tai mennä sohvalla makaamaan, että mä luulen, että tästä saa ihan niin kuin äänenkin kautta irti ja sitten voi välillä palailla näytellä, että mitä siellä tapahtuu. Mutta toivottavasti tunnin päätteeksi myös jäät vielä linjoille sitten käymään vähän sitä keskustelua ja tosi mielelläni kuulen sit myös teidän ääntä ja mä ajattelin, että se on usein sit se hedelmällisin anti, kun sit päästään siihen keskusteluun. Yes. No niin, nyt mä etsin täältä sitten nämä mun diani. Ja jos sieltä vaikka Tanja hihkaset, näkyykö ihan? Näkyy hyvin esitystilassa. Yes, kiitos paljon. Joo,
Eli tosiaan mulla tänään otsikkona on riitele rakentavasti konfliktista yhteyteen. Meneeköhän tämä nyt eteenpäin vaan? Noin. Vaihtuu toivottavasti dia teillekin. Eli hyvä. Eli tässä tämmöinen ehkä vertaus, mitä usein sitten asiakkaillekin puhun nyt suhteessa sitten tämmöiseen riitelyyn, on se, että voi sen riidan jälkeen parhaimmillaan voi olla semmoinen olo, että kun olisi juuri satanut ja se ilma on jotenkin happirikasta ja mun on jotenkin helpompi olla ja helpompi hengittää. Mä ajattelen, että se niin kuin parhaimmillaan ristiriidat on sit mahdollisuuksia jotenkin vahvistaa sitä yhteyttä ja puhdistaa sitä ilmaa, että joskus semmoiset ratkaisemattomat ristiriidat on voinut saada sitten jotenkin ihan kaiken kommunikaation hiukan työlääksi sit siinä ihmissuhteessa, että vaikka ne ei liity varsinaisesti sit siihen ristiriitaan, niin sit voi olla semmoista, että niinku se jotenkin takkuaa ihan kaikessa ja semmoinen ilmassa väreilee semmoista matalapaineen tuntua. Niin sinänsä mä ajattelen, että se on tärkeää, että me mennään joskus siihen ristiriitaan ja siitä keskustellaan. Ja sitten taas sellaiset selvittämättömät ristiriidat tai kaunat, niin voi olla omiaan sitten jotenkin tappamaan rakkautta tai yhteyttä. Ja sitten taas toisaalta selvitetty ristiriita tai sitten semmoinen joku hankala vaihe elämässä, jonka yli on menty, voi päätyä olemaan sitten oikeastaan voimavara sitten parisuhteessa tai ylipäätään missä tahansa ihmissuhteessa. Ja tietyssä mielessä mä ajattelen, että se niin kuin jonkunlainen riitely on myös luottamuksen merkki. Mä ajattelen, että me aika usein ihmiset puhuu, että miten mä jotenkin juuri näiden ihmisten kanssa, joita mä rakastan kaikista eniten, että miksi mä niille on jotenkin juuri inhottavin tai että niissä ne tunteet kuohtaa eniten, niin mä että tietyssä mielessä se on myös luottamuksen merkki, että ne ihmiset on meille niin tärkeitä, että ne nostattaa meissä niitä tunteita. Ja mä uskon myös siihen, että me ei voida tavallaan elää ilman ristiriitoja tai että niitä niin kuin pakostikin ihmissuhteissa tulee ja niin kuin kahden erillisen ihmisen tarpeet ja rajat risteää ja on usein sit myöskin päällekkäisiä toistensa kanssa. Eli niiltä ei silleen voi välttyä ja niihin on tavallaan ikään kuin pakkokin joskus mennä. Mutta mä ajattelen myöskin, että sit niistä hankalista tunteista on mahdollista puhua väkivallattomasti. Ja sitten tässä kohtaa ehkä semmoinen niin kuin maininta siitä, että mä ehkä puhun väkivallasta aika laajalla skaalalla, kun tarkoitan väkivaltaa tai puhun väkivallasta, niin voin tarkoittaa semmoista vaikka toista syyttävää puhetta, että mä käytän sitä sanaa ehkä melko matalalla kynnyksellä. Mä ajattelen, että sitten usein kun me siinä ristiriidassa, jos me pystytään ilmaisemaan itseämme rakentavasti, niin sitten meillä on mahdollisuus tulla kuulluksi ja päästä sitten niin kuin takaisin siihen yhteyteen, jolloin sitten se yhteys, joka ehkä niin kuin hetkellisesti vähän on katkeamassa, niin sitten se jollain tavalla vahvistuu. Ja sitten mä ajattelen, että semmoiset rakentavan riitelyn teemat pyörii paljolti sen ympärillä, että miten mä ilmaisen itseäni niin, että se toinen oikeastaan kuulee mua ja ymmärtää sen, mitä mä yritän sanoa. Ja aika paljon sitten voi olla sitten semmoista, että kun me ilmaistaan sen jonkun tietyn tunteen kautta, niin sitten se voi olla, että se ilmaisu ei ole sit semmoista, mitä on ehkä niin kuin helppo ottaa vastaan tai helppo kuulla, mutta menen siihen sitten enemmän kohta, kun päästään tuohon talon kohdalle. Ja toki sitten myös kuulijan asemassa siihen, että miten mä asetun siihen semmoisen myötäelävän kuulijan asemaan. Yes. Mutta mennään sitten tähän itse taloon, eli nyt
tästä tämä lähtee rakentumaan palikka palikalta, ja sitten mä ajattelen, että täällä ihan pohjalla tai siinä ehkä maaperänä, mihin sitten se koko talo rakentuu, on tämmöinen vastuu omista tunteista ja ymmärrys siitä, mistä ne kumpuaa. Se, mitä meissä niin kuin tapahtuu, se tunnereaktio, niin on aina meidän oma ja kukaan muu ei ole siitä vastuussa. Et meillä saattaa olla sellainen niin kuin ajatusmalli, että koska sinä toimit noin ja se herätti minusta tämän tunteen, niin se johtuu sun toiminnasta tämä tunne. Mutta sitten mä haastaisin vaihtamaan sitä ajatusmallia siihen, että se mun tunne liittyy taas sit johonkin mun omaan tarpeeseen tai mun omaan rajaan, ja että välttämättä se sama tunne ei olisi vaikka herännyt jossain toisessa ihmisessä. Et esimerkiksi jos mä näen, että lattialla on sukka ja se herättää mussa aggressiota, niin tavallaan se syy ei ole siinä, että vaikka mun puoliso on jättänyt sen sukan siihen, vaan se syy on siinä, että mulla on vaikka tarve siistiin asuntoon, ja sitten toiselle ihmiselle se sukka siinä lattialla ei välttämättä herättäisi niin voimakasta tunnetta kuin se mussa herättää. Eli että mulla on vastuu niistä mun omista tunteista. Ja myös sitten semmoinen niin kuin pitää ajattelu, jonka voiko sen vaihtaa semmoiseen valitsen ajatteluun, eli onko mulla paljon semmoista ajatusta, että mun aina täytyy tehdä näin, tai että mulla on joku semmoinen velvollisuus toimia näin, vai voinko mä ajatella, että minä itse teen niitä valintoja ja siten otan jotenkin vastuuta myös omasta toiminnasta. Ja mä ajattelen, että silloin kun me otetaan vastuuta omista tunteista, niin sitten se myöskin vapauttaa tilaa sille, että mä en ota vastuuta sit sen toisen ihmisen tunteista, ja sitten aika usein sit varsinkin tämmöisissä lähisuhteissa voi tapahtua semmoista vahvaakin tunnetartuntaa tai jotenkin, että toisen ihmisen hankala tunne tarttuu minuun, ja ne, niin kuin sinun ja minun tunteet voi olla, että ne sekoittuu hyvin vahvastikin. Eli että ei ota niitä toisen tunteita kantaakseen. Joskus voi ehkä sitten käydä niin, jos on ollut kovasti semmoista niin kuin yhteen sitoutuneisuutta niissä tunteissa, on se, että sitten mulla on semmoinen uskomus siitä, että mä oon vastuussa toisen tunteista, josta sitten niin kuin reittinä pois se voi olla usein sitten, että sit siinä tapahtuu jotain semmoista niin kuin kapinointia tai sitten semmoista vihaisuutta sen suhteen, että mä en halua noita niin kuin toisen tunteita enää, mutta että siitä voi päästä myös eteenpäin siihen, että ottaa niin kuin vastuun niistä omista tunteista ja hyväksyy ne, ja ei ota vastuulle toisten tunteita, jotka ei ikään kuin mulle kuulu, ja että ne mun omat tarpeet on yhtä tärkeitä kuin muiden, ja että silloin kun mä täytän muiden tarpeita tai pyyntöjä, niin sit se tapahtuu myötätunnosta eikä häpeästä tai syyllisyydestä vaikkapa. Tähän vastuuseen omista tunteista liittyy ehkä myös se, että mä niin kuin ylipäätään tunnistan niitä tunteita. Mä jotenkin tiedän ja osaan ehkä nimetä niitä, että tunnesanavarastoa on mahdollista kasvattaa, ja sitten toki se, että mä niin kuin sit saan kiinni, että mihin tämä tunne liittyy. Ja siinä voi sitten auttaa se, että miettii vaikka sitä omaa kasvutarinaa, tätä niin kuin ymmärrystä, että mistä ne kumpuaa, minkälaista niin kuin mulla oli vaikka lapsuudessani, miten mun vanhemmat katsoi toisiaan tai muut lähellä olevat aikuiset, tai että miten mua katsottiin ja miten minuun suhtauduttiin. Ja mä ajattelin, että sieltä voi myöskin löytää semmoista, mikä vaikuttaa sitten siihen nyt vaikka aikuiseen ihmissuhteeseen. Ja myös, että onko vaikka esimerkiksi puolison käytöksessä jotain, joka laukaisee mussa jonkun reaktion suhteessa sitten mun omaan menneisyyteen, mikä ei niin kuin välttämättä liity sit siihen niin kuin varsinaiseen ihmissuhteeseen. Ensimmäisenä blokkina sitten täällä kivijalassa
mä oon tänne laittanut tämmöisen halun yhteyteen, jonka mä ajattelen olevan semmoista jotenkin me-henkeä ja jotenkin sitä, että meillä on jonkunlainen yhteinen tavoite ja suunta ja jotenkin katse samaan suuntaan. Mun yksi kollega puhuu jotenkin näin, että me ollaan jotenkin rinnakkain katsomassa samaan suuntaan, ei olla jotenkin vaikka selät vastakkain. Ja mä ajattelen, että ylipäätään semmoinen, niin kuin, ehkä että meillä on joku yhteinen kartta tai joku semmoinen yhteinen suunnitelma, mihin suuntaan me elämässä halutaan mennä. Ja mä ajattelen, että toki niin kuin parisuhteessa on hyvä olla erillisyyttä ja että kummallakin on myös ne omat kartat. Ja siksi myös semmoinen, että mä oon aidosti kiinnostunut, että mitä sun kartalla on ja mitä mun kartalla on ja risteääkö ne toistensa kanssa. Sitten tässä halussa yhteyteen niin korostaisin sitten kuitenkin semmoista halua turvalliseen yhteyteen. Joskus sitten vaikka ristiriitaisesti tai turvattomasti kiintynyt saattaa hakeutua ikään kuin yhteyden hinnalla millä hyvänsä, että mun on jotenkin hankala olla sen ristiriidan keskellä ja vaikka mä näen, että sä et nyt pysty ottaa vastaan, niin mun on niin kuin pakko päästä siihen yhteyteen tai mä koen sitten semmoista hylkäämisen tunnetta ja sitten taas toisaalta, jos mä haen sitten semmoisesta niin kuin vihaisevasta tai tilaa tarvitsevasta kumppanista yhteyttä, niin sitä ei sieltä löydä ja sitten mä joka tapauksessa koen sitten sen hylätyksi tulemisen tunteen. Siksi mä ajattelen, että myös olisi hyvä riitelystä ja riitelyn toimintamalleista jotenkin puhua niiden riitojen ulkopuolella, että miten me riidellään, semmoisia jotenkin pelisääntöjä siinä, että mitä mä tarvitsen tässä tilanteessa ja mitä sinä tarvitset. Ja aika usein sitten ne voi olla hyvin erilaisia, eli että toinen tarvitsee vaikka nopeammin sitä sovintoa ja jotenkin hyväksyntää, kun taas sitten toinen ehkä on, niin kuin, että meillä saattaa olla eri tahtisuuksia siinä. Niin sitten mä ajattelin, että sitä keskustelua ei voi käydä sitten siinä niin kuin itse konfliktin keskellä, vaan että ne on semmoisia, mitä olisi tärkeää miettiä jotenkin etukäteen. Ja ylipäätään sitä, että jos toinen vaikka tarvitsee enemmän tilaa kuin minä, niin mikä on se, niin kuin miten me sovitaan, että miten me toimitaan niiden asioiden kanssa. Että mä ajattelin, että myös, että kun mä lähden, niin voiko mä jotenkin ensinnäkin lähteä siinä kohtaa vielä, kun mä pystyn jotenkin rakkaudellisesti lähtemään, että mä en lähde ovet paukkuen ja vihaisena, vaan että mä jotenkin otan itselleni sen tilan jo siinä vaiheessa, kun mä niin kuin tunnistan sen ensimmäisen kerran. Ja että jos siinä kohtaa pystyy vaikka sanomaan, että mä tuun takaisin puolen tunnin päästä ja jotenkin, että siinä on semmoinen ehkä tiukkakin aikamäärä. Ja tietysti jos siihen pystyy vaikka myös sanomaan, että mä rakastan sua, mutta mä tarvitsen nyt hetken aikaa tilaa, niin vielä parempi. Että aika usein voi olla niin, että me jäädään siihen jotenkin niin kuin venyttämään sitä semmoista niin kuin kuminauhaa liian pitkäksi aikaa. Ja mä ajattelen, että muuten optimismi on ihana asia, mutta sitten tämmöisissä tilanteissa, niin mä ajattelen, että semmoinen niin kuin tietynlainen pessimismi tai että mä en niin kuin mene sinne ihan äärirajoille ennen kuin mä sitten niin kuin pyydän sitä, mitä mä tarvitsen, koska sitten se ei välttämättä tule enää hirveän rakkaudellisesti. Sitten yksi asia, mistä puhutaan paljon asiakkaiden kanssa, on tämmöinen vireystila ja että missä kohtaa vireystilaa mennään ja missä kohtaa on sitten myöskin hyvä esimerkiksi tämmöisiä niin kuin ristiriitoja ratkaista. Ja tämä niin kuin varmaan on monelle tuttu ehkäpä tämä vireystila-käsite, eli että me voidaan olla siellä niin kuin vireystila-ikkunassa tai semmoisessa optimaalisessa sopivassa vireystilassa tai sitten ylivireydessä tai alivireydessä. Ja kun me ollaan siellä semmoisessa vireystila-ikkunassa, niin se on semmoista, että mulla on semmoinen olo, että se keho on semmoisessa ei-hätää tilassa. Mä pystyn toimimaan arjessa, keskittyminen sujuu ihan ok. Mulla saattaa herätä
tunteita sielläkin niin kuin niistä ärsykkeistä, mutta että ne on jotenkin siedettäviä ja käsiteltävissä olevia. Ja sitten taas ylivireydessä niin keho on aika semmoisessa taistele-pakene tilassa, että sydämen syke voi olla vähän korkeampi, hengitys tihenee, ehkä jotenkin voi olla erilaisia kehollisia reaktioita. Siihen on ehkä hyvä tutustua, että miltä se sulla jotenkin näyttää, mutta voi olla semmoista, että kämmenet hikoaa, kurkkua vähän kuristaa tai on jotain semmoisia niin kuin jännityksiä kenties. Ja sitten taas alivireydessä voi olla semmoista, että ne tunteet ja tuntemukset on aika vähäisiä ja sitten on semmoista niin kuin vähentynyttä aktiivisuutta ja ehkä turtumusta. Ja jotenkin tarvetta kenties vetäytyä. Ja mä ajattelen, että semmoisen niin kuin vireystilaikkunan sisällä on myös sitä vaihtelua, mutta sitten kun me ollaan siellä niin kuin oman semmoisen meidän vireystilaikkunan ylä- tai alapuolella, niin ne on sitten niitä hetkiä, että sitten ne semmoiset ulkopuoliset ärsykkeet saattaa laukaista hyvinkin voimakkaan reaktion. Ja niistä mä ajattelin, että sekä yli- että alivireydestä voi reagoida melko voimakkaasti. Ja siksi mä ajattelen, että voi olla tärkeää niin kuin ennen, ainahan sitä ei voi tietää, että missä kohtaa mä nyt lähden jotenkin jostain ristiriidasta keskustelemaan, mutta sitten taas usein voi olla niin, että se on sovittu. Mutta sitten myöskin semmoinen niin kuin siirtymätilanteissa vaikka voi olla hyödyllistä tehdä semmoinen tsekki, että no missä vireystilassa mä nyt oon, kun mä menen kohtaamaan tämän toisen ihmisen tai mä haen lapsen vaikka päiväkodista, että mä teen semmoisen niin kuin pienen skannauksen ja että voiko me jollain tavalla sitten säädellä sitä mun vireystilaa, joko jotenkin aktivoida itseäni tai sitten rauhoitella itseäni. Ja sitten tähänkin löytyy varmasti nettipullollaan sitten niin kuin keinoja, miten sitä vireystilaa voi säädellä, mutta tässäkin pitää varmasti löytää se oma tapa, mikä itselle sopii. Ja myös mä ajattelen, että siinä ehkä aika tyypillistä, jos keskustelee meidän asiakkaiden kanssa, on se, että on se kokemus, että ollaan aika paljon ehkä siellä ylivireyden puolella. Ja siinähän on myös semmoinen tietynlainen vetovoima siinä ylivireydessä, että siinä voi olla semmoinen niin kuin jotenkin, että mä saan asioita aikaiseksi ja niin kuin, että mun tekeekin mieli jotenkin pysyä siellä, että sitten voi olla joskus silleen hankala lähteä laskea alas. Ja toki usein vaikka illalla on vireystila hyvin paljon alempi, jolloin sitten myös ehkä sit se keskustelu voi olla hankala, varsinkin sit, jos me tullaan niin kuin kaksi ihmistä tulee hyvin eriparisista vireystiloista, että se on niin kuin riskivuorovaikutuksessa myöskin, että jos toinen tulee hyvin ylivireenä ja toinen alivireenä, niin se voi olla niin kuin tosi vaikea löytää sitä kommunikaation tasoa siellä. Ja sitten ehkä semmoinen hyvin vanha lausahdus tai neuvo tämmöinen, että vihaisena ei saa mennä nukkumaan, on, niin kuin mä ajattelen, että melko huono neuvo tavallaan. Siinä on varmasti pointtina se, että just sovitaan asiat, mikä on hyvä, tai että ei lakata asioita jotenkin maton alle, mutta sitten mä ajattelen, että joskus voi olla hyvä mennä vaikka vihaisena nukkumaan ja sitten palata siihen asiaan sitten seuraavana päivänä vasta, että jotenkin, että pystyykö mä sietämään myöskin sitä ristiriitaa hetken aikaa, jotta me ollaan sitten molemmat semmoisessa tilassa, että me oikeasti pystytään kuulemaan toisiamme. Sitten täällä on viimeisenä täällä kivijalassa tämä aggression ja tunteiden säätely. Tässä on niin kuin erityisesti nyt otettu ehkä tämä aggressio, ja kun puhun siis aggressiosta, niin puhun tunteesta, en niin kuin toiminnasta, eli voidaan puhua myös vihasta tai raivosta, mitä ikinä sanaa kukin haluaa käyttää. Mä ajattelin, että muutkin tunteet voi tulla vuorovaikutuksen tielle, jos ne on niin kuin hyvin voimakkaita, eli voi olla tarpeen myöskin säädellä muitakin tunteita kuin aggressiota, mutta aggressio on ehkä niin kuin päällimmäinen niistä tunteista, jotka sit saattaa nousta ristiriidassa sekä voi niin kuin haitata sitä rakentavaa riitelyä. Ja ehkä ongelmana tässä niin kuin vihassa, tai en tiedä ongelmana, mä siis
siitä voisi pitää oman luentonsa, mutta mä ajattelin, että aggressio on niin kuin järjettömän hyödyllinen tunne ja sitä ei niin kuin missään nimessä tarvitse sammuttaa, vaan että sitä pitää sen viestiä jotenkin kuunnella ja sen äärelle pysähtyä. Mutta aika usein sit, jos me niin kuin ainoastaan ilmaistaan sitä aggression tunnetta, niin meillä jää niin kuin koko muu maailma jotenkin ilmaisematta, tai oikeastaan se niin kuin ydinviesti ehkä, mitä me halutaan ilmaista, niin sit se jää kertomatta. Eli se viha tai raivo aika usein on sitten semmoinen pintatunne, jonka alle sit kätkeytyy muita tunteita. Ja sitten jos me ilmaistaan vaan sitä vihaa, niin sitten ne muut tunteet ei pääse näkyville. Aika usein sitten semmoinen oman haavoittuvuuden ilmaisu vaikka voi olla hyvin aseista riisuvaa, että jos me vaikka tullaan sitten semmoisen niin kuin oman pettymyksen tai surun kanssa johonkin asiaan liittyen, niin se voi olla jotenkin helpompaa kuin se, että mä tuun sillä aggressiolla, vaikka sillä aggressiolla on just niin kuin paikkansa kylläkin. Ja sen aggression säätelyssä haasteena voi olla se, että aggressioon usein liittyy semmoinen vahva oikeutuksen tunne tai sitten jopa semmoinen rankaisun ajatus, ja se voi niin kuin aiheuttaa semmoisen vahvan imun siihen, että mä jotenkin saan olla vihainen, ja jos mä jotenkin luovun tästä aggressiosta, niin mä jotenkin luovun itsestäni. Ja sitten myöskin silloin, mitä niin kuin korkeammalle meidän aggressio nousee, niin sitä aina sit meidän empatiakyky tai kyky asettua toisen ihmisen asemaan niin laskee ikään kuin samanaikaisesti. Eli meidän on niin kuin hankala asettua toisen ihmisen asemaan. Et mä en niin kuin vaan pysty välttämättä ymmärtämään, että se on vähän niin kuin, että me puhuttaisiin jotain, että se puhuisi mulle jotain vierasta kieltä. Jos mä oon tosi vihainen, niin mä en vaan pysty asettumaan toisen ihmisen asemaan. Ja se on semmoista, mitä mä ajattelen, että tapahtuu kaikille ihmisille. Saa olla mun kanssa sit eri mieltä tai kertoa, jos ei sulle niin tapahdu, mutta mun kokemuksen mukaan niin kuin se vihaisuus ja empatiakyky jotenkin on yhteydessä toisiinsa. Ja juuri ongelma siinä, että jos mä niin kuin vaan ilmaisen sitä mun aggressiota, niin sit se vaan, mä en tuu kuulluksi, ja me usein puhutaan sit semmoisesta kuulemattomuuden kehästä, eli että sit se niin kuin vaikka väkivaltainen käytös voi olla se semmoinen viimeinen niin kuin tilaisuus tai mahdollisuus jotenkin tulla kuulluksi, jolloin sitten vaan se meidän väkivaltainen käytös tai viha tulee jollain tavalla nähdyksi ja me ei jälleenkään tulla kuulluksi. Ja sitten se niin kuin kuulluksi tuleminen taas itsessään voi nostattaa sitä, tai kuulluksi tulemattomuus, niin voi nostattaa sitä aggressiota. Ja mä ajattelen, että tärkeää tässä on se, että voiko mä jotenkin luopua ja säädellä sitä mun aggressiota ja silti jotenkin pysyä omalla puolellani ja että mä en jotenkin luovu itsestäni vaikka. Ja ylipäätään, että jotenkin tulla sit tietoiseksi semmoisista niin kuin omista vaikka väkivaltaisista ajatuksista. Mä ajattelin, että meillä monilla on sit sen vihasena niin kuin hyvinkin voi olla inhottavia ja väkivaltaisia ajatuksia, niin voinko me jotenkin antaa niiden vaan tulla ja olla tuomitsematta niitä itse ajatuksia, että se, niin kuin, ne ajatukset itsessäänhän ei välttämättä satuta ketään. Ja sitten jos mä kovasti tuomitsen jotain mun omia ajatuksia, niin sehän saattaa sitten johtaa väkivaltaiseen käyttäytymiseen. Mä ajattelin, että sitä voi olla myös hyvä tutkailla itsessään, että voisiko mun olla tarkoituksenmukaista tai onko mun mahdollista jotenkin käydä siellä aggressiossa ennen sitä itseilmaisua. Mä ajattelin, että joskus jotenkin, että kun mä annan se tulla, sen tunteen, niin sitten mä annan sen myöskin mennä, että sit siinä on joku semmoinen ehkä enemmän semmoinen virtaava luonne. Ja mä ehkä itse hahmotan aggression semmoisena aaltona, että se jotenkin silleen alkaa ja tulee ja sitten se taas menee. Et mikään tunnetila ei tavallaan kestä ikuisesti. Ja sitten se, että onko se semmoinen hyökyaalto vai semmoinen pieni aalto, niin sitten ehkä liittyy juuri osin vaikka siihen, että missä vireystilassa me ollaan, tietysti sitten myöskin niin kuin siihen, mikä se ärsyke on myöskin. Mutta jotenkin, et varsinkin jos, että ehkä kaikista parasta sit voisi olla jossain kohti, että jos mä pystyn jotenkin säätelemään sitä mun aggressiota siinä niin kuin keskustelun aikana, että sehän saattaa olla niin, että se nousee siellä
mutta niin, että mun ei välttämättä tarvitse niin kuin stopata keskustelua joka kerta, kun musta nousee aggressio, vaan että pystyykö mä jotenkin antaa sen tulla ja mennä, että jos mä oon semmoisessa niin kuin omassa vireystilaikkunassa, niin ne ei ole hyökyaaltoja, että sitten se jotenkin tulee, mutta sitten mä päästän siitä myöskin irti. Tai sitten voi olla tärkeä niin kuin sitten vaan ylipäätään tehdä sitten jonkunlaista tunnesäätelyä joko niin, että mä oon siinä niin kuin yhteydessä toisen ihmisen kanssa, taikka että sitten mä menen vähän tilasta pois ja säätelen omia tunteitani. Mulla on itsellä vähän niin kuin hankala suhde tuohon tunnesäätelysanaan. Musta se niin kuin itsessään ei välttämättä ole kauhean kuvaava, koska mä ajattelin, että me ei pystytä niin kuin silleen, tai ehkä jotkut pystyy, mutta mä ajattelin, että on vaikeaa niin kuin oikeasti olla niin jotenkin semmoinen velho, että mä pystyn jotenkin säätelemään, no nyt mä tunnen näin ja nyt mä tunnen, että se ei ole välttämättä mahdollista, joillekin se ehkä on, mutta sitten mä ajattelen myöskään, että se ei ole tarpeen, että niillä tunteilla on tärkeä syy, että miksi ne on, ja siksi niitä ei tarviikaan jotenkin säädellä pois, mutta sitten mä ajattelen, että se, että se ei tule sit siihen toiminnan tasolle, niin sit se on eri asia. Ja itselle mä ajattelen, että sit se tunnesäätely on aika paljon semmoista ehkä, että tunteiden sietämistä, että mä voin vaan jotenkin istua sen tunteen kanssa, taikka sitten ennakoida vaikka sitä niin kuin vireystilaa havainnoimalla. Mutta toki myös sitten esimerkiksi, että jos mä huomaan, että mä alan olla aika vihainen, niin sitten voi kokeilla semmoista niin kuin vaikka jotain, että mä siirrän huomiota tai että on jotain niin kuin kehollisia menetelmiä, puristelen käsiäni, kylmä vesi, joku pastilli suuhun, mitä ikinä se nyt niin kuin itselle onkaan. Olisi kiva tässä tarjota joku kaikille toimiva kikka 3, mutta mä ajattelen, että ne on hirveän yksilöllisiä, mikä kullekin toimii, mutta myöskin se, että sit kans voi olla niin, että eri aggression tiloissa joku toimii semmoisessa niin kuin niin sanotusti lievässä tunteessa, ja sitten taas kun mä oon siellä niin kuin aggression aallon huipulla, niin sen pitää olla ehkä joku voimallisempi, esimerkiksi se, että mun täytyy nyt lähteä ulos vaikka vähäksi aikaa jotenkin ottaa etäisyyttä tähän keskusteluun tai muuta, että se vähän ehkä riippuu myös siitä, että miten voimallinen sit se itse tunnetila on. Sitten täällä keskiosiolla tämmöinen kuin luottamus sen toisen hyvään tahtoon, ja sit mä kutsun näitä tämmöisiksi niin kuin vaaleanpunaisiksi aurinkolaseiksi. Mä jotenkin, että mä ajattelen siitä ihmisestä lähtökohtaisesti niin, että se ei halua satuttaa mua. Ja jos me ajatellaan, että me ollaan jotenkin semmoisessa rakkaussuhteessa toisen ihmisen kanssa, niin mä ajattelen, että aika usein tuskin se toinen, että me saatetaan jotenkin loukata toisiamme sitä haluamatta, niin sitten semmoinen vaan tsekkaus, että mä nyt kuulin näin, tarkoitiko se sanoa mulle näin, että mä annan vielä sen mahdollisuuden, että ihanko oikeasti halusit mua näin loukata. Joskushan voi olla siis varsinkin tämmöisessä niin kuin ristiriitatilanteessa, että se on nimenomaan tarkoitettu loukkaukseksi se toisen sana, mutta että sekin itsessään voi olla semmoinen hyvä pysäytys, ja sitten toinen voi ymmärtää, että totta, että sanoin tämän vaan jotenkin satuttaakseni, enkä ehkä välttämättä vaikka tarkoita sitä, tai sitten, että jos mä tarkoitan jotain asiaa, niin sitten ehkä se tuli jotenkin ikävästi minun suussa, mutta että mulla on se niin kuin lähtökohtainen ajatus siihen, että tämä ihminen tai tämä toinen ihminen ei halua satuttaa mua. Ja mä ajattelin, että aika paljon sitten semmoiset niin kuin ennakko-oletukset, mitä meillä on, niin saattaa värittää niitä viestejä, mitä me kuullaan, ja että jotenkin sitä, että ymmärsikö mä ton toisen oikein. Aika paljon sitten tämmöisillä niin kuin tapaamisilla tehdään sitä, että sitten kysytään toiselta, että no mitä sä kuulit, että tämä sun puoliso vaikka sano, ja sitten se saattaa niin kuin olla hyvin erilainen tavallaan se, mitä me on kuultu, kuin että mitä se toinen ihminen on ehkä yrittänyt sanoa, niin mä ajattelin, että myös tämmöisessä niin kuin ikään kuin kotiympäristössä niin voi olla hyvä jotenkin palauttaa sitä keskustelua niin, että mä kuulin, että sä niin kuin sanoit tai ymmärsikö mä oikein tai sanoitko sä näin, koska sitten voi hyvin olla myös, että sit siellä
se, mitä me kuultiin, niin ei välttämättä sit ollutkaan sit se viesti, mikä niin kuin ensisijaisesti sieltä lähetettiin. Sitten tämä on vähän tämmöinen niin kuin isompi kokonaisuus, tämmöinen tunnen, koska tarvitsen puhe. Ehkä aika usein puhutaan myös niin kuin, no, ensinnäkin sitä, että mä puhun semmoisesta niin kuin minä-puheesta. Mä en puhu siitä sen toisen ihmisen toiminnasta, vaan mä puhun jotenkin itsestäni ja omista tunteistani. Ja tämä tunnen, koska tarvitsen puhe, on pohjaa sitten taas tämmöiseen non-violent communication-menetelmään ja hyvin jotenkin vahvasti yksinkertaistettu. Mä voisin siitä seuraavaksi kertoa. Mä hetkeksi nyt hyppään pois tuosta talosta. Mä kerron siitä pikkasen enemmän. Mä en ole siis tämän NVC-menetelmän niin kuin mikään. Mä olen tämmöinen itse oppinut kirjoista, vaan mä en ole tästä asiasta on olemassa sit myöskin niin kuin omia koulutuksiaan ja kouluttajia, eli en ole niin kuin tähän asiaan sitten niin kuin välttämättä paras ammattilainen, ja että me ehkä käytetään sitten, tai minä ainakin sitten vähän semmoista sovellettua versiota, mutta mä ajattelen, että jotta tietää sitten, että mistä tämä ajatus tulee, tai että mikä tässä on ollut tämä pohjaava teoria, niin sitten vähän haluaisin siitä kertoa. Ja tämän on kehittänyt tämmöinen Marshall B. Rosenberg, tämmöinen yhdysvaltalainen teoria, siitä on myös suomennettu kirja, suosittelen sitä lukemaan, se niin kuin itsellä pieniä jotenkin aggressiotunteita herättää välillä se niin kuin tyyli, millä se on kirjoitettu, mutta mä ajattelin, että se asia on jotenkin tosi timanttista ja niin kuin paljon siitä on myös esimerkiksi just tullut niin kuin siis ihan näihin niin kuin muihinkin kohtaan tähän taloon, että paljon vaikutuksia tältä Marshall B. Rosenbergiltä olen ainakin itse saanut. Ja tästä käytetään myös nimeä myötäelävä vuorovaikutus ja rakentava vuorovaikutus. Ja tosiaan tässä niin kuin prosessissa on kaksi puolta, on se niin kuin itse ilmaisun puoli ja sitten tämmöisen empaattisen kuuntelun puoli. Nyt ehkä enemmän sitten menen siihen niin kuin tässä kohtaa nyt siihen itse ilmaisuun. Ja se pohjaava ajatus on se, että ihmisellä on luontainen halu antaa ja vastaanottaa myötäelävästi. Ja tosiaan tuohon niin kuin itse taloon, ihan vaan siksi, että jotta ehkä pysytään jotenkin jossain yksinkertaisuudessa, niin on tuonut vaan noin kohdat 2 ja 3, mutta tässä itse NVC-kommunikaation prosessissa on 4 askelta, jotka mä ajattelen nyt on kaikki kyllä tosi oleellisia. Mutta mä ajattelin, että jos niin kuin jotain vaan muistaa, niin mä ajattelin, että se on sitten se kuitenkin se niin kuin koko asian jotenkin ydin ja pihvi on tämä tämmöinen, että minä tunnen, koska tarvitsen. Ja niin kuin ehkä tässä se ajatus siitä, että niin kuin versus sitten se, että minä tunnen, koska sinä teit näin, mikä on ehkä sitten se, että semmoista puhekieltä, mitä aika paljon puhutaan. Eli että se mun tunne liittyy tarpeeseen ja se on semmoista, mitä mä niin kuin toivoisin, että tulisi enemmän puhekieleen ja jotenkin sitä haluaisin paljon viljellä. Mutta nämä kaikki 4 steppiä on musta jotenkin kyllä tosi tärkeitä ja tässä ensimmäinen steppi olisi tämä havainto, eli se, että me ylipäätään niin kuin tullaan siihen tilanteeseen siten, että me niin kuin tiedetään, että mistä me oikeastaan puhutaan. Joskus voi olla, että me riidellään, mutta niin kuin toinen riitelee yhdestä asiasta ja toinen toisesta. Eli että mä niin kuin tiedän, että mistä tässä nyt oikeastaan puhutaan, jolloin sitten olisi tärkeää tuoda tämmöinen niin kuin mahdollisimman objektiivinen havainto. Ei ole mitenkään kauhean helppo tehdä objektiivisia havaintoja, mutta et jotenkin joku semmoinen, niin kuin, että esimerkiksi vaikka, että sä olit vihainen, ei voi olla objektiivinen havainto, että siinä on jo tulkintaa aika paljon, mutta se, että sä vaikka kävelit hermostuneesti tästä tai kädet vispasi tai huusit, niin sitten se voi olla, no huutaminenkin voi olla, siinäkin voi olla jonkunlaista tulkintaa, mutta siis jotenkin, että mitä joku ulkopuolinen voisi nähdä siinä tilanteessa. Sitten tämä toinen steppi olisi tunne, eli se, että minkälainen tunne sussa heräsi
eli ei ajatuksia tai tulkintaa toisen ihmisen käytöksestä, ja aika harvoin niin kuin, tai siis anteeksi, aika usein suomen kielessä, jos me vaikka puhutaan, että musta tuntuu, että niin se niin kuin lauseena jo välttämättä ei niin kuin ollenkaan ilmaise tunnetta, että se voi olla, että musta tuntuu, että sä et rakasta mua, tai musta tuntuu, että sä et kuuntele mua, ja ne ei tai siis eivät olekaan tunteita, vaan että ne on jo sitten semmoisia joko ajatuksia, tai sitten me niin kuin jotenkin arvotetaan jonkun toisen ihmisen toimintaa siinä, että tavallaan sitä tunnesanaahan ei välttämättä tarvitse käyttää lainkaan sitten lauseessa, jos puhutaan omista tunteistamme. Sitten kolmas kohta olisi tämä tarve, eli tässä se niin kuin on juuri sitä, niin kuin mistä ehkä lähdettiinkin, että siinä on sitä semmoista vastuunottamista omista tunteista. Tämä mun tunne liittyy mun omaan tarpeeseen, että juuri se, että mä oon vaikka vihainen, koska mun on tarve siistiin kotiin, eikä se, että mä oon vihainen, koska sä sotket täällä. Ja silloin myös tarkoituksena, vaikka mä niin kuin tavallaan haluaisin sanoa, että mä oon vihainen, koska sä sotket täällä, niin se ei ole vaan välttämättä hyvä viesti siksi, koska siihen liittyy sitten semmoinen syytös toista ihmistä kohtaan, jolloin sitten se niin kuin viestin vastaanottaja aika usein heti saattaa jotenkin nousta takajaloilleen tai niin kuin puolustautua, olla jotenkin, tai sitten mennä semmoiseen itsesyytökseen, että sit se ei välttämättä ole vaan niin kuin hyvä tapa kommunikoida sitä meidän tarvetta, ja me ei välttämättä tulla kuulluksi siitä. Tässä tarpeiden ilmaisussa myöskin ehkä haluaisin puhua tässä, kun naiserityistä työtä tehdään, niin me aika usein puhutaan tämmöisestä äitimyytistä, johon liittyy aika paljon sit semmoista, niin kuin, ja mä ajattelin, että se liittyy kaikkiin ihmisiin, jotka tulee sosiaalisesti naisiksi nähdyksi, eli ei pelkästään niihin, joilla on omia lapsia, vaan jotenkin siihen niin kuin naiseuteen liittyy ehkä sitten semmoinen joku semmoinen lempeyden ja kärsivällisyyden vaade, mikä ei kauheasti salli semmoista niin kuin omaa tarveilmaisua tai jotenkin semmoista jämäkkyyttä tai itsensä puolella olemista. Ja sitten myös mä ajattelin, että meillä on semmoista niin kuin omien tarpeiden sivuuttamisen glorifiointia aika paljon sitten tämmöisessä äitimyyntissä, että jotenkin tuntuu, että kuulee semmoista, että hän teki kaiken lastensa vuoksi ja jotenkin pisti muiden tarpeet omien edelle, ja sitten että semmoinen glorifiointi ei lainkaan kannusta sit siihen tarveilmaisuun, että sehän voi olla siis hyvin hankalaa ja semmoista, mikä pitää just aloittaa aika syvältä sit se, että mä oikeastaan ilmaisenkin sit niitä mun omia tarpeita, enkä vaan sitä, että sit mä syytän sitä toisen ihmisen toimintaa. Ja sitten neljäs, joka ei ole niin kuin lainkaan mun mielestä vähäisin, ehkä jopa yksi tärkeimpiä, on sitten tämä pyyntö, että mitä mä haluaisin sitten, että sä teet tai toimit. Ja sen olisi tarkoitus olla semmoinen hyvin konkreettinen pyyntö, ei esimerkiksi, että jotenkin autot mua enemmän, vaan että tyhjennät tiskikoneen kerran viikossa, joku semmoinen hyvin konkreettinen, koska sitten taas vaikka enemmän voi tarkoittaa sulle hyvin paljon eri asiaa kuin sitten taas toiselle. Ja myös ajatus olisi se, että sit se olisi jollain tavalla myönteisessä muodossa, että me ei pyydetä asioita, mitä mä haluan, että sä et tee, vaan niitä, että mitä mä oikeasti sit haluan, että sä toimit. Ja tarkoituksena on se, että se ei ole vaatimus, vaan aidosti pyyntö. Ja sen takia mä ajattelin, että myös on noin 3 kohtaa tärkeää ilmaista ennen sitä, jos me pelkästään ilmaistaan se pyyntö, niin sitten se saatetaan herkästi kuulla vaatimuksena. Aika usein sitten niin kuin viime kädessä me tiedetään, että oliko kyse pyynnöstä vai vaatimuksesta silloin, kun se toinen ihminen ei suostukaan siihen meidän pyyntöön, että mitä mussa tapahtuu sit silloin. Mä ajattelin, että aikuisissa parisuhteissa tai niin kuin missä tahansa ihmissuhteissa, niin me voidaan aina vaan pyytää toiselta asioita. Että voi olla niin, että mä niin kuin tosi vaikka, jos mä haluan vaikka mun puolison kanssa, mulla olisi tosi tärkeää, että me mennään vaikka tanssitunnille mun puolison kanssa. Se on mulle niin kuin tärkeä
asia ja mä voin ilmaista mun tunteita ja tarpeita liittyen siihen ja niin kuin tosi väkivallattomasti ilmaista sen mun halun mennä tanssitunnalle ja sitten se toinen ihminen kuulee mut ja ymmärtää mua, mutta hän ei vaan silti kerta kaikkiaan halua mennä mun kanssa tanssitunnille. Niin sitten voi olla tärkeää miettiä, että no miten tärkeä asia tämä on mulle, että onko tämä mulle jotenkin luovuttamaton asia. Ja sitten toki joskus voi olla kyse ehkä niin kuin vakavammista asioista kuin tanssitunnista, että esimerkiksi vaikka jostain, missä me asutaan, tai tehdäänkö lapsia, tai ylipäätään, niin kuin, että miten me ollaan yhdessä, jolloin sitten siihen voi ehkä tanssitunnista saattaa joku voidakin pystyä luopumaan, mutta ei ehkä aina. Joo. Mutta jos mä palaan nyt tähän taloon, niin sitten niin kuin myös mä ajattelin, että nuo kaikki 4 askelta on tärkeitä ja myös mä ajattelin, että niiden kautta ilmaisu voi olla hyvä, mutta jos se tuntuu jotenkin tosi silleen kököltä, että nyt mikä se oli se niin kuin havaintotunnetarve, niin sitten myöskin mä ajattelin, että se helpottaa, että mä vaan oon tietoinen niistä ja ajattelen niitä steppejä, niin se voi jo tuoda siihen ilmaisuun paljon. Ja myös, että mä voin, sitten tähän NVC:hen kuuluu myöskin se, että sit mä niinku saatan kuunnella sen toisen ihmisen viestejä sit näiden 4 stepin kautta. Mutta jos jotain muistaa, niin se, että mä tunnen, koska tarvitsen, ei se, että mä tunnen, koska sinä teit näin. Niin jos jotain muistaa, niin mä ajattelin, että se on ehkä sitten se ydinviesti tässä. Sitten täällä kattona vielä sitten se semmoinen, että mä aidosti yritän ymmärtää sitä toista. Se vaatii sitä tosiaan, että mä oon jotenkin säädellyt tunteitani siten, että mä oon semmoisessa niin kuin myötäelävän vuorovaikutuksen tilassa, että mä pystyn jotenkin yrittää asettua sen toisen ihmisen asemaan, mutta että mä oikeasti oon jotenkin kiinnostunut ja vaikka niin kuin koitan pidättäytyä niistä tulkinnoista. Usein, jos me tunnetaan toinen ihminen tosi hyvin, niin sitten me saatetaan niin kuin tosi paljon kokea sit semmoista jotenkin tarvetta sitten mennä sitten semmoiseen tulkintaan. Ja sitten joskushan voi olla, että jos tunnetaan toinen ihminen hyvin, niin se voi olla oikein, mutta tosi usein myöskin se tulkinta menee sitten jotenkin ihan vikaan. Eli sitten semmoinen, että mulla on semmoista niin kuin aktiivista toisen kuuntelua, että silloin kun se toinen puhuu, niin sitten mä vaan niin kuin aktiivisesti kuulen, mitä se sanoo. Ja myös sitten, että jos se toinen ihminen ilmaisee vaikka hankalia tunteita, niin sitten tässä mä ajattelen just se vastuu omista tunteista myöskin se, että mä pystyn ottamaan ne toisen ihmisen hankalat tunteet vastaan, koska mä en ole niistä vastuusta tai että mä niin kuin jotenkin pystyn olemaan niiden äärellä ja että mä en ota syytä itselleni tai sitten ylipäätään, että mulle ei heti tule semmoista, että mä yritän ratkaista tai selittää pois toisen tunteita, vaan että mä jotenkin pystyn olemaan läsnä ja kuulemaan. Ja aika usein sitten, jos me sekoitetaan vaikka niin kuin havaintoja ja tulkintoja keskenään, niin sitten se voi olla just semmoista niin kuin kritiikkiä. Ja niin kuin sit siinä omassa puheessa vielä, tämä ei ole ehkä nyt sitä kuuntelua niinkään, mutta et aika usein silloin niin kuin monesti ristiriidat voi olla semmoista niin kuin toisen vikojen analysointia, jolloin sitten me todellisuudessa halutaan ehkä ilmaista jotain omaa tarvetta, jolloin sitten se toisen ihmisen toiminta näyttäytyy jotenkin ehkä vikana, mutta sitten me etsitään vaan niitä, että miten me haluttaisiin, että toinen ihminen toimii toisin, jolloin sitten se meidän tarve just jää kuulematta ja ehkä jollain tavalla niin kuin ilmaisematta myöskin. Sitten vielä lopuksi savupiippuna täällä sitten tämmöinen niin kuin irti päästäminen oikeassa olemisen tarpeesta. Aika usein, jos niin kuin tiivistää ristiriidat, ehkä varsinkin parisuhteessa, niin voi olla, että se, mihin se jotenkin tiivistyy, on se semmoinen, niin kuin, että kumpi on oikeassa ja kumpi on väärässä. Ja sitten semmoisessa niin kuin
tilassa tapahtuu ehkä aika vähän semmoista toisen ihmisen ymmärrystä tai niin kuin tapahtuuko aitoa kommunikaatiota juurikaan. Et sit voi olla myös hankala asettua semmoiseen niin kuin aktiivisen kuuntelun tilaan, jos mulla on semmoinen olo, että mä haluan vaan nyt jotenkin osoittaa, että mä oon oikeassa tässä asiassa, jolloin sitten kun se toinen ihminen puhuu, niin sitten mä vaan mietin niitä mun omia jotenkin argumentaatioita tähän liittyen, ja sitten siitä tulee semmoinen väittely, jossa saattaa olla niin kuin tosi hyviä perusteluja, mutta ne menee niin kuin ikään kuin harakoille, koska kumpikaan ei kuuntele toista, jolloin sitten se, niin kuin, se vuorovaikutus on turhaa, ehkä turhauttavaa myöskin ja aiheuttaa sitten semmoista ratkaisematonta ristiriitaa. Eli että pystyykö mä jotenkin päästää irti siitä oikeasta olemisen tarpeesta, ja sitten aika usein sit voi olla myös sit semmoista, että jos mulla on se tarve jotenkin olla oikeassa, niin sit mikä on sen herkullisempaa, kun löytää joku 2 vuotta sitten tapahtunut asia, jonka niin kuin mä tuon ikään kuin todistusaineistoksi tähän, että silloinkin kun sinä teit näin, niin kuin, että tässä mulla on nyt todistusaineistoa, että mä oon niin kuin jotenkin itseni oma asianajaja siinä, jolloin sitten taas ehkä kuulijalla saattaa olla semmoinen tunne, että nyt tähän niin kuin riitaan vedetään asioita, jotka ei siihen sitten taas liity laisinkaan. Mä uskon, että se niin kuin irtipäästäminen oikeassa olemisen tarpeesta onnistuu kaikista parhaiten silloin, kun mulla on semmoinen olo, että mä en ole jotenkin sorrettu, taikka että mä tiedän myöskin, että mä vaikka pystyn pitämään puoleni myös silloin, kun mä en ole jotenkin tässä vihassa esimerkiksi, ja sitten, että mä uskallan myöskin jotenkin ymmärtää sitä toista, jos mä oon niin kuin varma siitä, että mä en luovu semmoisista asioista, jotka on mulle jotenkin luopumattoman tärkeitä. Että mä ajattelin, että se vaatii aika paljon semmoista niin kuin uskallusta myös, tai jotenkin semmoista niin kuin luottamusta toiseen siihen, että mä niin kuin uskallan päästää siitä oikeassa olemisen tarpeesta irti. Joo. No, mitä kello on? Ja sitten, anteeksi, mä en menekään vielä tuohon, kun mä ajattelen, että ehkä sit nyt jos olette siellä ruudun äärellä ja niin kuin näette tässä tämän talon, niin mä ajattelin, että voi ehkä käydä sisällään semmoista jotenkin pohdintaa siitä, että mitkä näistä rakennuspalikoista on tällä hetkellä mun omassa vuorovaikutuksessa vahvoilla, että mitkä on niitä mun vahvoja jotenkin osioita täällä. Ja onko sitten jotain, että mitä mun olisi syytä vahvistaa, ja että mitä mä voisin jotenkin konkreettisesti sitten taas tehdä sen asian eteen. Ja toki, ja myöskin kuulen sit kohta mieluusti myöskin, että onko joku palikka, mikä te ajattelette, että tästä puuttuu, minkä te lisäisitte semmoiseen omaan, että ikään kuin tämmöinen rakentavan riitelyn talo on jokaisella sit oman näköinen, ja se on ihan sallittua, se rakentaa itsensä mukaan, että sitten tämä on tämmöistä, mikä on ehkä meiltä asiakastyöstä opittua monilta ihmisiltä, ja me saadaan siitä kiittää meidän ihania asiakkaita, mutta sitten se voi olla myöskin niin kuin jokaisella ihan oman näköinen. Ja jos tätä asiaa vaikka sitten kävisi esimerkiksi siinä parisuhteessaan läpi, niin sitten voi myös niin kuin vaikka puolison kanssa pohtia, että miten minä osallistun ja mitä mä oon valmis tekemään, tai mitä mä voin pyytää sitten sen toisen ihmisen tekemään, tai onko mun puolisolla jotain erityiskykyjä tai lahjoja, että missä hän on sitten hyvä. Ja sitten lopulta ehkä sitten se, että tarvitaanko me jotain muita ihmisiä avuksi siinä. Mä ajattelen, että näiden asioiden kanssa ei tarvitse tai kannata jäädä yksin, että joskus se voi olla tosi hyvä lähteä selvittää sitä vuorovaikutusta sitten jonkun ammattilaisen kanssa. Joo, ja sitten ehkä tässä kuitenkin sit aivan lopuksi
mun mielestä sitten kuitenkin se tärkein. Mä ajattelen, että se väkivallaton vuorovaikutus alkaa suhteessa itseen. Mä ajattelen, että on tosi tärkeää jotenkin tarkastella sitä, että miten mä itse puhuttelen itseäni hankalissa tilanteissa. Ja jos se on kovin jotenkin syyttävää, inhottavaa, niin sit se voi olla hankalaa kohdistaa sitä empatiaa tai jotenkin kuulemista sitten toista ihmistä kohden. Et mä ajattelin, että sit niihin niin kuin talon asioihin voi myös palata siten, että minkälaista se on sit se mun sisäinen dialogi ja että pystyykö mä suhtautumaan myötätuntoisesti itseeni. Eli oo siis itsellesi kiltti ja armollinen ja hoivaava. Ja siihen mä voisin lopettaa tämän mun diaesitykseni. Mä pyydän sitten vaikka Tanjaa laittamaan tonne chattiin palautelinkkiä. Me kovasti arvostetaan, jos jaksat sen täyttää. Se ei ole kauhean pitkä. Eli että me voidaan itse kehittää tätä meidän työtä ja toki, että me voidaan meidän rahoittajalle sitten myöskin raportoida palautteita, niin se on myös heille tosi tärkeää. Mutta mä kiitän tässä kohtaa ja sen palautelinkin voi siis ottaa tuolta chattiboxista tai sitten me laitetaan myöskin käsittääkseni sitten tästä tämä tallenne sitten ilmoittautuneille. Ja sitten se palautelinkki tulee sitten myös sähköpostiin, jos olet ilmoittautunut. Mutta kiitoksia paljon mun puolesta.